Kuuleminen oli parasta, mitä minulle koskaan tapahtui. Puhutaan nyt suoraan. Elämä on kurjaa. Tein työtä, jota vihasin. Maksoin laskuja joka kuukausi. Vuodet kuluivat, join liikaa ja sitten kuolin. Nyt minä olen kummitus. Ainoa asia, jonka tein elämässäni oikein, oli tämän talon ostaminen. Luojan kiitos, että juumituin juuri tänne kummittelemaan. Ja tiedät, se on ihanaa. Se on ihanaa. Olen säikyttellyt jo 4 perhettä lähtemään tältä. 4. 4. 1, 2, 3, 4. 4. En voi koskea eläviin, vaikka kuinka haluaisin potkaista heittää. Mutta minulla on yhteys tähän taloon. Voin paiskoa ovia, kääntää vesihanat auki, sytyttää valoja, sytyttää kaasuliedon. Tiedät? Se on minulle kuin peli. Manipuloin taloa, perhe pelästyy, lähtee ja minä jään ihännän yksinäisyyteen. Taloni kiinteistön välittäjä on näköjään hoksanut keppostelluni. Vihmeisin perhe, joka tänne muutti, sai talosta tuntuvan alennuksen. Ja minä säikäytin heidät niin perin pohjin, että he jättivät paetessaan kaiken omaisuutensa tänne. Ja taas, ja katsoka, katso, ja taas, ajovalot liukuvat pihän. He ovat varmaan vallanneet hakemaan tavaroitaan. Kurkistan ikkunasta enkä ole uskoa kummitussilmieni. Siellä on ruma valkoinen pakettiauto, jonka kyljessä lukee manaaja. Ne raukat ovat varman googltaneet kummituksen karkoittaja ja lyöttäneet jonkun hurjairin. Hän nuosee autosta, silmänlappu kasvoillaan. Vau, kylläpä hän on valmistellut esityksensä hienosti. Hän marssi etuovesta suoraan sisään ja näin, että hänen oikea kätensäkin puuttuu. Hän nostaa silmänlappu. Puan ainoalla kädellään paljastaen irvokkaan silmäkuoppansa. Hän tuijottaa suoraan minuun. Sitten hän kävelee määrätietoisesti eteeni. Tunnen renkitorveni morskautuvan. Näen sen vasta,
ikkunan, kun kattaa minua, hänen oikea kätensä, puuttuva kätensä. Näin sen! Näin sen! Yritän vetää häntä turpaan, mutta nurkini humahtavat suoraan hänen lävitsen. Etkö sinä, saatanan, kuusi mutteri ole ennen nähnyt, mihin äversärkyy saatu? Hän kysyi. Tartun hänen äävekätensä, mutta se ei auta. Se on liian vahva. Ja tiedoksesi, toinen kerta on paljon pahempi. Hän sanoo. Muistan tämän tunteen. Ei, ei. Olenko kuolemassa? Tasko?